Joo, tässä olisi nyt pieni laitteisto revieviä, että mitä on tullut taas osteltua. No, tuossa on ihan täydellinen valoteline, missä on kaksi aika tehokasta ja kallista laseria. Joo, jos nyt katsotaan näitä hintoja, niin toi maksoi semmoset niin ohjehinnalla 500 eke. Toi oli 800 eke. Toi oli muistaakseni satkun ja tuolla on yksi savukone ja se oli satkun. Toi oli 150. Tuossa on kaksi satkun laseria, eli 200 euron lääsyrit. Joo, tuolla on niinku semmoset kolme parin 100 euron laseria, eli 600 ekee. Joo, no ei tässä nyt rahasta kaikkea puhuta. Tää taas toi on haze machine, eli siis mä painan tosta tota nappia, niin nyt siellä tulee jatkuvalla syötöllä savua, eli toi syö niin kauan kuin tuolla tota noin säiliössä on savunestettä, niin se suihkuttaa tähän huoneeseen savua. Ja silleen siellä on noita ultraviolettivaloja. Ne ultraviolettivalot nyt ei kauheasti maksaa, että ne on sen korkeintaan tää 30 € kappale yhdellä tommosella ultraviolettivaloputkella. Joo, tuolla on peilipalloa ja tällaista. No, sammutetaas nyt toi. Tai ei vielä sammuteta. Tuossa on nyt kaksi savukonetta. Pistetään kaksi savukonetta yhtä aikaa päälle. Nyt tulee niinku savua perkeleesti. Rupee noi laserit hyytyyn, koska nää nyt ei oo kun semmosia 80 milliwattista 800 milliwattia, niin niiden tehot ei riitä silleen, että toi savu hyydyttää noi laaserit aika tehokkaasti, mutta tommoset jutut, mitkä tuottaa niinku tämmöstä normaalivaloa eikä laseria, niin ne näkyy savussa ihan hyvin. Peilipallossa näkyy noi säteet. Joo. Pistetään nyt toi jatkuva syöttö, ettei tänne tuu liikaa savua, ettei mene naapureihin tää savu, ettei täältä tuu niinku häätöä sitten. Okei. No, nyt mulla on tässä nyt Native Instrumentsin tämmönen rumpukonesysteemi, mikä on ohjelmisto sun rumpukone. Ja sillä voi nyt soittaa niinku rumpuja tälleen keyboardilta. Tälleen, tossa on bassorumpu. Sitten snare. Keyboardilla on vähän vaikea soittaa rumpuja rytmissä, varsinkin näin yhdellä kädellä. Joo. Vaihdetaan rumpusettiä, jos täällä olisi joku kiva rumpusetti. Kokeillaan totta. Joo. Joo. Tää kuulostaa ihan kivalta. Ensi kuussa tällä videolla on semmoset vähintään 40 000 katsojaa, kun mä tuossa yhdelle mainostajalle maksan pienestä mainoskampanjasta, joka tekee niinku päivässä 40 000 katsojaa, mutta
mulla nyt ei oo joka päivä varaa semmoiseen mainoskampanjaan, että miettikää, jos mulla olisi niin kuin joka päivä, niin jos kuukaudessa on parhaimmillaan kuukaudessa on 31 päivää, niin laskekaa, kertokaa se 40 000 31, niin te saisitte, jos mulla olisi niin kuin oikeasti varaa pistää joka päivä tuohon mainoskampanjaan rahaa, niin laskekaa siitä, eli 40 000 kertaa 31. Ja jos ihan kaikissa kuukausissa ei ole sitä 31 päivää, eikä mun sitä tarvitse pahemmin selittää. Okei, mä suljen tämän patterin. Ja sitten pistetään, vai viittisikö pistää enää mitään. Joo, pistetään musiikit pyöriin, mun oma levyyhtiön tuotto. Mä pääsin nyt semmoseen televisioyhtiön partnerohjelmaan mukaan. Ja mä en nyt voi oikeesti niin kun laittaa semmosia videoita, missä on muiden levyyhtiöiden ja artistien tekemää musiikkia. Joten mun on pakko tehdä pelkästään vain minun oman levyyhtiön tuottamaa musiikkia, johon mulla on 100% copyrightit. Eli pistetään tosta nyt vaikka tohon toi. Ja sitten tohon toi. Joo, tempo on 154,65 bittiä sekunnissa, joten se on ihan hyvä. Ja toi biisi laitetaan tonne ja sync-nappia painetaan. No voi vittu, se on... Biisi on nyt korruptoitunut, joten pistetään se sitten deletellään. Elevettiin. Tosta vaan. Delete from con ja poistetaan myös. Joo, antaa olla. Toi pistetään tonne. Ja sitten mikäs biisi sitten? Laitetaan toi nyt. Joo. Ja sitten painetaan sync-nappia. Noin. Laseriin toi. Nyt se on vähän laaseri.
kuitenkaan mun silmään, joten ei oo tässä nyt ihan niinku näkövauriohäiriö. Näähän on sen verran tehokkaita lasereita, että jos näitä tussuttelee ihmisten silmiin liian kauan, niin tulee ainakin väliaikaisia näkövaurioita, jotka sitten paranee joskus. Mutta voi tulla myös pysyviä, jotka ei parane koskaan. Ja voi periaatteessa, kun tarpeeksi kauan tussuttelee näitä lasereita ihmisten silmiin, niin tulee sitten niinku semmonen, että lähtee näkö niinku kokonaan. Ja sitten herra makselee helvetillisiä korvausvaatimuksia näille ihmisille niinku loppuelämänsä. Että nää on niinku ammattikäyttöön tarkoitettuja valoja. Että silleen pistetään levyt takaisin bokseihin, kun sen jälkeen kun mä oon nää videot tuottanut jo vähän tappuja. Tämähän on niinku säädettävä, että tästä voi tätä Phaser-mesiinin tai Phaser-koneen tätä savun syöttön tehoa säätää tämmöstä pienestä säätimestä. Se ei nyt näy tossa, kun täällä on vähän pimeetä. Sammutetaan, joo. Se 40 000 kertaa 31 olikaan. Mistä tää laskin tosta päälle? 40 ja 3 nollaa kertaa 31. Joo, se on semmoset 1 200 400. Elikkä jos mulla olisi joka päivä varaa pistää mainoskampanjaa, jolla saa 40 000 katsojaa, niin kuukaudessa tulisi sille videolle niinku 1 200 400 katsojaa, joka on aika paljon. Ja jos sen toistaisi niinku vuodessa, eli kerrotaan toi luku 12. 12. Eli se olisi niinku 14, 8, 8 ja 4 nollaa. Paljonkohan toi on nyt on? Se on niinku venas 14 miljoonaa ja vähän päälle. Joo, ei jaksa tommosia lukuja ollenkaan. Mut mä katkasen tän videon nyt tähän perkele. No onneksi toi lappu on niinku vanha jo ja uusi on tilauksessa. Ja kukaan nyt tosta lapusta tuskin tunnisti noita juttuja, mitä siinä nyt oli. Enkä vitte sanoa, mikä se lappu se oli, mutta tuli nyt videolle, eikä vitte kuvata uutta. Että silleen. Juu. Tämmöstä. Voitetaan nyt saada tasan 14 minuuttia tähän, että tämmöstä hiljaista taukoa. Tässä vielä 20 sekuntia. Joo. Noin. 10 sekuntia vielä.